No niin, eli sitten katsotaan se action juttu. Eli mulla on olemassa sellainen skripti tonne Photoshopiin, joka aukeaa ikkunavalikosta Window Actions. Ja siellä löytyy tämmönen skripti. On telkku. Joo. Ja se oli se, minkä mä valmiin just joo. Eli se avaa tiedoston, se uudelleen kokoo sen ja leikkaa siitä palasia ja tallentaa. Okei. Ja tämmöisen skriptin pystyy itse tallentamaan ja nauhoittaa ne toimet. Jos painaa Open Recording, niin sä voit muuttaa sitä. Ja sitten sä voit painaa playtä, niin se tekee ne toimet. Se nauhoittaa vaan Aha, just joo. Okay. Niin tällä pystyy tekemään niitä semmoisia eräajoskriptejä. Ja ne pystyy tallentamaan ja avaamaan täältä. Eli jos haluaa esimerkiksi mun lähettämään mailissa lähettämään ATN-tiedoston ladata, niin Load Actions. Ja sit mihin paikkaan sä tallennat sen tiedoston, niin sen avaat siihen. Joo. Niin silloin sä saat tämän saman skriptin auki. Joo, okei. Ja silloin sä voit tehdä sen eräajon. Joo. Alright.